Niin, se mueksi tässä taas tervetuloa tämän Tech-kanavan videon pariin pitkästä aikaa. On kerinnyt tapahtua yhtä sun toista. Käydään vähän läpi nopeasti. Me yritän, että tämä on nopea video. Kalustopäivitystä, mitä on muutunut. Mulla on tullut DJI Mini 3 Pro Drone kera kontrollerin. Ei siitä ole sen ihmeellisimpiä sanottavia. Siinä on huippukamera. Huippukamera siinä ja mulla on siihen parit eri ND-filterit. Mulla on Freewellin ND-filteriä ja sitten näin. Se on oikein hyvä kuvanlaatu. Kevyt, periaatteessa voi lentää missä vaan, vaikka mulla onkin A1, A2, A3 lisenssit ja systeemit. Niin joo. Mulla on tässä vähän unboxausta. Tällä videolla unboxataan FX3 ja Sonyn 7200 GM2. Mulla on lähtenyt vaihtoon kalustoa. Minä en ole, mitä mä nousen vielä seisoon, mutta mä voisin näyttää vähän mitä. Mulla lähti vaihtoon Sony A7 III. Lähetin tänään. Muut lähti tuossa ennemmin. Tamronit, ne lähti 24-70 ja 70-200 Canon mounttiset. Sitten mulla meni vaihtoon Sonyn se 200-600 millinen. Ei todellakaan tarpeeksi käyttöä. Sitten mulla meni vaihto. Tää 70-200 ja 24-70, ne on ne, mitä mä käytän. Mä en oikeastaan käytä edes laajempia. 24 milliä full frameillä on melkein mihin vaan niin kuin mun käytössä tarpeeksi laaja. Jos laajempaa, niin sitten se sitä paitsi vääristää. Mä voin sitten vuokrata sellaiseen keissiin sitten sellaisen objektiivin, jos mä nyt välttämättä, jos mä uskon ja tiedän, että mä tarvii semmoisen. Tai lainata, jos mä tiedän, että jollain tutulla on. Niin, antaa siitä sitten muutama hilun kuitenkin. Mutta joo, ja samoin makroobjektiivi, Sonyn 990mm. Mulla on näistä yli kaikista videoista. Sonyn 90mm, niin se makro, joko tällä Tech-kanavalla tai pääkanavalla. Mutta tämä tulee korvaan tosi hyvin. Tälläkin saa tosi hyvän close focusin. Ja tää on videolle yllättävän hyvä, tosi vähän focus breathingia, melkein parfocal, tosi nopea tarkennus. On toi objektiivin vakain, siis optinen vakain, ja tässä itse asiassa on kennovakain. Siinä FX9 mulla ei ole, tää on tosi hyvä tää FX3, sen FX9 kaveriksi. Värimaailmat mätsää niin kuin valmiiksi tosi hyvin, että kun mä teen live stream keikkoja, niin näissä kummaskin, kun laitan S-Cinetonin päälle, niin se on niin kuin heti mätsiä. Kaikkea tosi hyvä juttu. Mä en tiedä, onko tässä APR-toimintoja sellaisia kuin oikeissa sinekameroissa on, vaikka tääkin Cinemalineen kuuluu. Tää on siis A7S3 vertainen, mutta vähän lisää sinepuolta kautta videopuolta sillä lailla. Eli tää tulee mulla myös vlogikameraksi. Ja siihen mulla tulee kaveriksi, tai mulla on jo kaverina objektiivina, Sonyn Chase 24-70 OSS on muuten tosi hyvä vlogikäyttöön nyt sitten jotenkin tähän, kun on, mulla on ollut jo ennemminkin, kun on ollut kennovakain A7 III ja sitten tässä objektiivivakain. Se on ihan hyvä ollut optinen vakain, mutta kun on ollut se kennon lukunopeus niin hidas, niin kauheat rolling shotterit on ollut A7 III suhteessa. Monille ei välttämättä niin kauhea, mutta mulle aivan todella mun mielestä liikaa. Ja mun sitten, kun mä teen vielä työhommia, niin ei hyvä. Niin tällä mä tuun sitten, tää tulee mulla niinku slow motion kameraksi, sitten kun oikeesti tarvii sitä niin pimeä touhua, niin tää on parempi pimeällä kuin se FX9, uskokaa tai älkää. Mun mielestä pitäisi olla pikkasen parempi, mä nyt en oo toki testannut. Vlogikäyttöön toi Rode Video Micro, se on tosi kevyt, hyvä mikrofoni, vaikka siinä nyt johto onkin, niin ei oo pitkä johto. Mulle jäi ja mä uskon, että toimii tämä sama, kun sinne menee sama akku, niin tällä mä saan jatkuva virran syötettyä FX3. Ja mitä muuta mä oon tässä vähän päivittynyt. Mä en muista, voi olla jotain muitakin sitten, että on päivittynyt. Mutta mulla on Rode, tää Wireless Go 2. Mulla on tämä niillä, just noilla magneettikiinnikkeillä, niin minä vähän tarttua. Tää on tosi bränikkä, mä en oo vielä. Tuolla yhdellä livestream-keikalla sitä oli vähän tarkoitus käyttää, mutta sitten mä huomasin, että se on aika, ainakin kun mä laitoin suoraan kiinnitin tämän USB-C:llä kannettavaan, niin siinä on aika iso se kohina ja ei tää ei ole sellaisen etenkään yleisääneen, no,
Mä en tiedä, minkä takia mä oletin, että se toimisi yleisääneen, mutta sitten Sennheiserin sitä käsikapulaa, niin se on tosi hyvä kyllä yleisääneen. Mä haluaisin sellaisen toisenlaisen, koska mulla on niitä vastaanottimia kuitenkin kaksi, mutta ei kun vaan lähetin, kumpi sen on. Tää kameran päähän tuleva. Et olis, kun mulla olisi, niin tarvis vaan sen pelkän käsikapulan. Mä en tarvitse sitä toista päätä, mutta sitä pelkkää ei saa ostettua. Ja se maksaa 700€ sitten se pari. Ei. Et mä tiedän, mä varmaan tuun joku Jabran tai jonkun. Jos teillä on hyviä kokemuksia jostain konferenssimikrofoneista, niin kertokaa alas. Kiitos. Mutta joo, mulla on sitten täällä yksi. Mulla meni A7-3 mukana tietysti yksi akku pois. Ja täällä tulee toinen mukana. Eli mulla on sitten taas kaksi akkua, mutta tää kuluttaa vähän enemmän akkua kuin A7-3. Täytyy katsoa, tarvinko mä kolmannen, mutta täällä pitäisi olla myös laturia. Mä voin tietysti sitten niinku hotswappaa, mutta sitten jos tarvii enemmän akkua, niin tosiaan nostaa lisää, jos vaikuttaa siltä, että tosiaan tarvii. Tai sitten, että aina kun toisen ottaa sitten sieltä pois, niin toinen olisi latingissa, koittaa saada sen sillä lailla, että mulla on myös, että mä saan tälle otettua vaikka akkupankista ladattua. Nyt on aika paljon nopeasti lörpäteltu. Unboxataan ensiksi nyt vaikka tämä objektiivi. Sony SEL7200GM2 on lyhenne. Ja täällä on takuu. Pitää muuten muistaa rekisteröidä näistä, sai jotain hyvitystä. Se on nätty, se tulee tällaisessa pussukassa, se on nättyä. Mä luultavasti ainakin rekisteröintiin vähintään tarvin näitä. Muuten mä tuun kyllä hävittämään tuon laatikon. Nyt toistaiseksi ainakin tuun noita tarviimaan. Laitan ne nyt sitten vaikka tonne. Pysyy tallella. Voi hävittää. Yhdessä vaiheessa mä keräilin näitä laatikoita. Suosittelen, jos tekin näitä keräilette, älkää keräilkö. Ei niillä ole kuitenkaan käyttöä, ellei teillä oikeasti ole joku nätty paikka, minkä te laitetaan esille johonkin vitriiniin, mutta siis niinku hävittäkää. Tää on sitten niinku kantolaukku, tää on nätty, tää voi laittaa vyölle, tää voi jotenkin laittaa roikottamaan näistä. Tää tulee varmaan mukana sitten. Aukeaa tällä lailla ja täältä tulee sitten objektiivi. Tämä ei pudoteta. Tämäkin on 3 tonnin objektiivi. Käytössäkään saa pudottaa, mutta mieluusti etenkään tässä vaiheessa, kun ei ole vielä edes käytetty, niin paranisi. Vastavalosuoja on tommonen ja siinäkin on tommonen sitten. Mulla nyt ei ole oikean kokoista filtteriä. Tähän tässä oli 77mm muistaakseni. Joo. 77mm suodinkierre. Niin eli sitten 77mm suotimille, kun mulla on step-up ringeillä 82, niin mä en pysty sitten käyttämään tätä vastavalosuojaa. Tää on jonkin verran flaree, mutta ei pahasti, mutta silleen vähän, niin kyllä hyötyy tästä vastavalosuojasta, mutta sitten mä en vaan käytä sitten, kun mä en voi. Mutta täytyisi koittaa, jos tätä filtteriä tulee hommattua lisää, niin sitten ehdottomasti hommata tavallaan se niinku oikean kokoisia. En täällä ole enää mitään. Elikkä silloin oli tää kantokahvakin täällä. Saa tähän saako sen sitten nyt laitettua tänne johonkin muutoin kuin vaan. Sehän voi toki laittaa vaikka kiinni. Voisin näitä roskia täältä koittaa sitten vähän laittaa, että ne pysyis. Se olisi niinku tämän näköinen nyt sitten. Tämä mä vähän testailen. Zoomi tuntuu hyvältä. Fokus on lineaarinen toi tarkennus. Tämä saa lukittua tarkennukseen kuin Iris Lock. Ja saa näin, että naksuu. Ja jostain sai sitten klik, että tää menee videolle smoothisti tämä aukko, mutta mä tuun pitämään sitä tuolla A:ssa, mä säädän sen kamerasta luultavasti, tai annan kameran sen säätää. Ja autofocus, manual focus kytkin, full time, DMF, sitten tarkennus toi rajoitus,
vakaaja ja vakaajalle eri modet. Pitää noin vakaajan modet tutkia. Tässä on myöskin tämä tripodin jalusta, mutta tämä vissiin tämä ei käy niin kuin monenkaan eri tripodiin, eli esim. Mulla niin ei käy. Mutta sitä voi pitää kiinni ja sillä lailla täytyy nyt katsoa, se voi se saa aluksi olla kiinni ja jos siitä on enemmän haittaa kuin hyötyä, niin mä otan sen pois. Mutta tosi kevyeltä kyllä tuntuu, niin kuin, miltä tämä näyttää. Tämä on siitä ykkösversiota 0,5 kiloa kevyempi. Laitan tän nyt tonne. Tääkin on niinku lukittu tosta noin ja oikein laadukkaan oloinen ja sietääkin tietysti olla tällä hintaluokalla. Toi noin. Noin ja noin. Sitten mä laitan tälle kahva. Yes. Se on objektiivi on nyt siellä. Otetaan se FX3 auki. Täälläkin on sitten samanlaista härpäkettä. Rekisteröidään, että saadaan. Täällä on USB-C, USB-johto, data, ei olekaan ehkä datakaapeli. On data, siinä on toi USB-logo. Katsotaan sitten browse. Yes. Tää miten me saadaan tämä mahtumaan sitten tonne mihinkä tää laitetaan mahtumaan. Käsi. Mä varmaan tarvii enää tota. Sakset lähinnä häiritsee siinä. Täällä on käsikahva. Tätä on moitittu, että tää on vähän leluntuntuneen käteen. Toistaiseksi tää on vähän tämmönen, mutta siis en mä näkisi, että tää, niinku, tää on ihan mun mielestä laadukkaan tuntunut. Joku on moittinut. Ei musta paha. Tää on sitten, saa XLR-mikit siihen kiinni sun muuta. Tuun luultavasti aika vähän käyttämään tätä. Tää tulee luultavasti olemaan tosi vähän mulla käytössä. Mä laitan sen jo tänne. Tää jostain varata sille paikkaa. Paikka sitten. Ite kamera. On yllättävän painava loppupeleissä. Tai niinku, en mä tiedä. A73 onko paljon painavempi. Se on siinä. On vähän mohlu, mutta tosi hyvä käteen kuitenkin. Mun pitää setuppaa tää sitten tosiaan kunnolla, mun pitää päivittää tämä sun muuta. Laitetaan siihen jo kiinni. Kiinni jo tota objektiivi. Siellä näkyy täyskenno siellä. Päästetä sinne liikaa, siellä on vastavalosuoja. Tai siis toi objektiivin tulppa. Sittenhän mulla tulee olemaan mikrofoni tuossa hot shoes. No se saa olla itse asiassa nyt siinä noin. Akku. Sitten ladata. Laturin johto on sitten EU-plugi ja sitten tämä mikä lie plugi. Meillä en tule tekemään taas luultavasti yhtään mitään. Mä nyt vielä tarkistan. Tyhjä, joten voimme heittää kyseisen laatikonkin. Näin. Yes. Meillä alkaa olla unboxingit valmiina. Mä laitan latinkiin, päivitän ja tota saman teen objektiiville ja. Semmonen video tällä kertaa tämä.
Mä en tiedä tosiaan kuinka te tuotte näkeen tällä kuvattua matskua sitten tossa jossain vaiheessa. Mä kuvaan esim. Varmaan Finmetkossa tällä. Eli pääkanavalle, Muvex-kanavalle tulee sitten videota. Ei toki kaikki tule missään nimessä olemaan tällä, mutta tää tulee olemaan yksi mun kameroista. Ja vlogitouhuissa sitten tää on hyvä, kun saa ton näytön käännettyä. Mä tuun vlogaan luultavasti aika paljon näin. Tai sitten mä tuun käyttämään sitä, mulla on se yksi jalustasysteemi ja toki mikki tossa päällä, mutta ei tää on näinkään mun mielestä paha pitää. Ja näin tossa koko ajan itteni sun muuta niin että mulla ei tule olemaan tässä sitten vastavalosuojaa, kun mulla on se step up ringillä, tosiaan se tää ND-filtteri. Mutta semmoista. Näihin kuviin, näihin tunnelmiin meitä kiittää ja kuittaa tämän videon osalta. Me nähdään ensi videossa ja missä ikinä nähdäänkään. Se olisi moikka moi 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 moi. Piu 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 piu.